Moi, mä oon Noa ja mä oon käynyt Valma-luokan. No siis mä opiskelin lukiota, että mä opiskelin sitä sen reilut 2 vuotta. Että mä en tiennyt ollenkaan niin kuin Valma-luokasta tuolla, että sitten niin mä pohdin, että mitä mä lähtisin, niin kuin, että ei se lukio niin kuin tuntunut omalta jutulta. Että mitä mä lähtisin sen sijaan niin kuin kokeilemaan, niin mä sain tietää Valma-luokasta ja sitten silleen, että hei, että mähän voisin lähteä sitä kokeilemaan. Me käytiin eri aloja niin kuin läpi, että minkälaisia niin kuin vaihtoehtoja on niin kuin tulevaisuuden opiskelulle. Ja sitten niin me myöskin siinä samalla opiskeltiin niin kuin hyödyllisiä oppiaineita, että äidinkieltä ja englantia ja ruotsia ja tämmöistä, mitä sitten muun muassa täällä Pokella voi kaikilla aloilla niin kuin hyödyntää, että ei tarvitse käydä niitä uudestaan. Joo, eli siis mä aloitin tuossa merkonomiopinnot, että on kyllä tykännyt alasta, että on tuntunut ihan omalta jutulta. Mä tykkäsin kaikista opettajista ja luokasta ja totta kai, että oli mukavaa tekemistä, että oli niin kuin rentoa opiskelu. Ja niin kuin oikeastaan, että siitä jäi tosi paljon positiivisia muistoja ja tälleen, että melkein jopa ikävä välillä Valma-luokkaa. Oli meillä aika paljon niin kuin käytännön tekemistä, että jonkin verran sitä teoriaa, mutta me sitten tehtiin paljon niin kuin tehtäviä ja sitten myöskin siinä oli rentoa niin kuin puuhaamista muutenkin, että aika rentoa oikeastaan kaikki, että ei ollut semmoista rankkaa puurtamista koko luokka. Ainakin itse sain niistä tosi paljon irti kaikkea, että niin kuin sai nähdä, että niin kuin mihin sitä voi lähteä opiskelemaan, että Tarvaalassa käytiin ja sitten niin Gradialla muun muassa Jyväskylässä opiskelemassa. Itestä ei ollut mitään niin kuin tylsää oikeastaan, että niin kuin, en mä nyt keksi, niin kuin mikä olisi ollut tylsintä. Mua niin kuin kiinnostaa yrittäjyys, mutta mä en ole vielä niin kuin täysin päättänyt, että mitä mä sitten lähden tarkalleen. Että koen, että kyllä mä tässä matkan aikana keksin sitten. Ihan kenellekään vaan, että jos mietityttää, että mitä sitä haluaa tulevaisuudellaan niin kuin tehdä, että mitä haluaisi opiskella, niin, ja ei tiedä sitä, niin todellakin, että Valma-luokka on semmoinen, että siinä saa lisää aikaa miettiä, niin kuin mitä haluaa. Että oikeastaan ihan kaikille, että jos on silleen, että niin kuin ei ole tiettyä paikkaa, mihin haluaisi mennä, niin suosittelen kyllä Valma-luokkaa.